5. Lyhyt vasen 1 yli, 120. Pikkunyppi oikealla, että 20. Vasen 7. 40. Oikein 3. Ja lyhyt vasen 2 yli, 30. Oikein 2. 50. Nyppi oikealla, että 50. Oikein 3. 120. Pikkunyppi vasen laita ja lyhyt oikein 5. Ja pitkä vasen 4. 80. Lyhyt oikein 5, pidä, 20, vasen 5 ylös, 50, hyppi oikealla, että 120, vasen 5 ja oikein 4, ja vasen 3, 20, oikein 4, pidä, ja vasen 3 yli, 200, nyppy 30, oikein 4 yli, ja vasen 1 lopussa yli. 50, oikee 3, pidä, 40, vasen 3, 150, pitkä nyppy, oikee 2, 40, nyppy 30, lyhyt vasen 4, ja oikee 4, 50, nyppy oikealta 40, puoli pitkä vasen 7, aukee, 40, vasen 4 ja lyhyt oikee 6 yli. 50. Nyppy 20, oikee 5. Jatkaa. Vasen 3, jatkaa nypyltä, vasen 5. 20 pitkä oikee 7, pidä. Ja vasen 8. Vasen 8. 100. Lyhyt oikee 5 yli. Ja lyhyt vasen 3 yli, 40, lyhyt oikee 3 yli ja notkosta lyhyt vasen 5. Jatkaa nyppy oikealla ja lyhyt oikee 3, 40, nypyltä pitkä oikee 4, pidä, kirraa aukolta. Ja puoli pitkä vasen 5 ja lyhyt oikee 5, korjan 3, 50, nyppy vähän vasemmalta heti hämää oikee 5. Jatkaa nyppy oikea laita, 30, lyhyt vasen 3 yli. Ja lyhyt oikee 3 yli, 40, nyppy pitkä oikee 7, pidä 10, hämää ja tiputtaa vasen 10. Hämää ja tiputtaa vasen 10. Jatkaa, vasen 5, 20, lyhyt oikee 2, 120, nyppy oikea laita ja oikee 2, 80, jarru, nyppy 30, oikee 10, 30. Lyhyt oikee 8 yli, pidä 15, vasen 10. Vasen 10. Jatkaa vasen 4 yli pitkän nypyn. Jatkaa alhaalta. Lyhyt vasen 2. 100. Puoli pitkä oikee 4. Kirraa 40. Lyhyt vasen 2 yli 30. Pitkä oikee 3. Pidä 50. Vasen 6. Alussa yli. Vasen 6 alussa yli ja oikee 3 yli, 40, vasen 4 yli, 200. Pitkä oikee 3 ylös, 30, risteys vasen 11. Jatkaa puoli pitkä vasen 2, 150, oikee 4 ja pitkä vasen 3. Pidä. Jatkaa nyppy vasen laita 50. Oikee 3. Lopussa yli 30. Hämää. Lyhyt oikee 6. Heti. Vasen 4. Heti. Lyhyt oikee 5 yli. 20. Aukolta lyhyt vasen 5. 40. Vasen 1. Jatkaa nyppy oikee 5. Miinus. Jatkaa. Nyppy 40. Puoli pitkä vasen 6. 80. Malta, pitkä oikee 7, loiva alku. Ja vasen 4. Ja lyhyt oikee 5. Ja vasen 4, jää 40, vasen 5. 20. Nyppy vasen laita ja lyhyt vasen 4. 30. Oikee 5, pidä. 20, lyhyt vasen 5, pidä. 30. Puoli pitkä, oikee 2. Ja nyppy oikealla laita 15, risteys vasen 11.
Ja puoli pitkä, oikee 4. Ja vasen 4. Aukee 100. Nyppy 15, pitkä oikee 7. Ja vasen 2. 150. Pikkunyppy ja lyhyt oikee 4. Ja vasen 3 yli. Jatkaa. Pitkä vasen 3 alussa yli. Aukee. 50. Notkosta vasen 1. Ja nyppy vasen laita 40 oikee 6 alussa yli. Pimentoon. Jää 30. Oikee 5. Ja lyhyt vasen 3 yli. 120. Pikkunyppy 100. Lyhyt vasen 2. Ja oikee 3. Ja nypyltä pitkä vasen 4. Jää. Ja nyppy oikealla laita 20 vasen 4. 120. Nyppy oikee 3. 50. Vasen 1. 120. Lyhyt vasen 1. Ja nyppy oikealla laita heti lyhyt oikee 4. Jatkaa nyppy. 40. Nyppy oikealla laita 60. Nyppy puoli pitkä vasen 3 keskellä yli. Jatkaa. Pitkä nyppy. 100. Lyhyt oikee 1 yli 150. Nypyltä lyhyt oikee 280. Ristys oikee 12. 15. Lyhyt vasen 4. 120. Notkosta lyhyt oikee 1 ja nyppy vasen laita. 120. Nyppy 80. Oikee 6. Aukee. Jatkaa. Pitkä oikee 4. Pidä. Ja vasen 5. Jatkaa nypyltä. Vasen 6 hämää. 40. Puoli pitkä oikee 7. 40. Pikku nyppy puoli pitkä oikee 2. 40. Lyhyt vasen 2 yli. 150. Vasen 3. Maali 50. Tuli ihan hyvin.